Hassu on siellä juomassa. Jano tuli pojalle. Arttu Veikka on siellä kuljetusboksissa pötköllään. Niin. Siellä ja miettii, että mihinköhän paitat lähtis. Joku helpotti taas sulla janoja. Täällä on sitten tämä meidän Mantan perhe. Niin, Manta Pikkusine on siellä. No niin. Ei sitten tassu liian lujaa. Ei liian lujaa sitten leikkiä. Pikkasen saa koskea, mutta ei paljon. Siitä tassu jo päivällä järsi laatikon reunaa. Meinas, että se pelastaa pikkiset. Tekee niille siihen kulkuaukon. Siinä lattialla niitä roskia vielä on. Se ihan tosissaan siitä meinas, että tähän jyrsittää aukko. Ei liian kovaa, tassu. Ei liian kovaa. Ne olisi niin mukavia, niin kun ne on semmosia palleroita, niin sellaisen kanssa on mukava leikki. Ei liian kova. Niin. Tassu, ei niin kova. Niin, tassu liian kova. No. Siellä ollaan ihan pötköllään. Ihan tallukat taivasta kohti on siellä. Ei nyt tassu liian kovaa. Tassu, top. Eihän siitä mitään tuu. Ei tuu mitään, että sä niin kauheasti. Niin. Sattuu pian pikkusta. Täytyy uskoa. No niin. Siinä kiltisti pitää olla. Ei saa liian lujaa sitä. Olisi niin mukavaa. Arttu Raukka on tänään vaan pötköttänyt. On kyllä ollut niin häijy kelikin ulkona, että eihän siellä nyt kukaan halua. Semmosia pikkusia vielä, niin. Me ollaan semmosia pikkusia vielä, niin. Siellä nähdään jotain unia.
kun meinaa ihan väkisin alkaa väsyttää. Nöyrimiseksi vielä menee toi liikkuminen, ettei ne oikein vielä ei jalat kanna. Eiköhän ne siitä pikku hiljaa. Eikö se tassukin siitä niin? Mikä se manta sinne meni? Sinne meni manta jonnekin. No. Oi Arttua niin. Se on hyvä paikka siellä. Siellä on niin mukavaa olla siellä. Nyt ei ole vatten ole karannut, että on sen verran korkeat laidat nyt näille. Nyt ei ole karannut täältä mihinkään. Niin, voi että niin, mihinkä se emo nyt lähti? Mihin se meni? Nyt on vissiin liian monena päivänä näitä tässä seurannut, niin nyt ei huomaa, että onko ne yhtään kasvanut eilisestä. Nyt kun tulee 2 viikkoa täyteen, niin sitten niitä taas pitäisi punnita sitten ja meille selviää, että kuinka ne on kasvanut. Ja siitä tulee sinne Isäntävinkkaa kanavalle video sitten. Sehän lupasi, että se tekee sellaista videosarjaa, että viikon välein punnitaan, että miten ne kasvaa. Mitä toi yksi nyt alkoi pyörimään? Tuolla ei löydy hyvää asentoa. No voi että. Mene nyt jonkun kaverin kylkeen niin. Arttu tulee tänne. Tule Arttu. Arttu tulee nyt tota, sitten vähän tänne. Nyt lapsen likaksi, niin kato, kun se manta lähti. Manta lähti, niin Arttu tulee vähän kattoo pikkusia. Niin. Tulee Arttu kattoo pikkusia. Tulee. Noniin, Arttu. Arttu voi tulla kattoo pikkusia, niin tulee. No eikö nyt Arttu? No manta tulee. Tulehan manta, niin tulee. No niin. Voi että. No. Hyvä Veikka se Arttu on. Niin. Laitetaan käydä taas nukkumaan vaan. Ei sitä kauan aikaa jaksa touhuta. Tulee se unisimmuuni. No äkkiä ne herää sitten, kun se emo tulee sitten. Ei yhtään väsitä siinä vaiheessa. No mikä kauhea uuto sitä nyt on. Äsken väsytti niin kauheasti, mut nyt sitten ei niin. Nyt tuli herääminen. No niin, Arttu tulee vähän kattoo. Joo. Tämmöstä oli nyt tänään näitten kanssa. Kun näistä nyt on kerta
video toivottu, niin yritetään nyt vähän kuvailla sitten. Mä ainakin nyt näin aluksi, kun näen tämmösiä pikkusia. On ne silloin niin sulla.